pariin. Tänään tehdään vähän torakan tappoja, eri semmosia tavallaan tallauksia eteen. Lisätään sinne väliin sambanupeita, niin saadaan mentyä semmoista pientä kasin mittaista pätkää. Eli liike sambanupeen kanssa on suurin piirtein 1, 2 ja 3. Eli pieniä hypähdyksiä taas sinne mukaan. Ikään kuin piiskataan tuon rakkojaloilla. Joo. Tämä on Helsingissä käytetty nimi. Tästä ei todella. Kyllä. Eli perusidea on koko ajan se, että pitäisi polvet aika yhdessä, koska torakatappu olisi vähän hassu, jos ne siellä pamahtaa auki. Et koko ajan tosi yhdessä jännittää aika paljon siellä reisilihaksia. Ja tavallaan koko ajan semmoinen pieni ajatus, kun painotet sen, että polvia tulee nätisti niioille siellä. Joo. Sitten lähdetään tekemään tuonne vasemmalle sitten ensimmäisenä, koska meidän sarjassa tulee sillä tavalla. Eli ikään kuin hyppää tuonne eteen ja takaisin paikalle. Ja eteen ja takaisin paikalle. Et käy vähän niin kuin tuolla diagonaalissa vasemmalle ja takaisin. Ja oikealle ja takaisin. Ja sitten tosiaankin tässä tulee se tyyliero, että haluatko tehdä noin, niin että lähtee selkä taipumaan tälleen vähän jäykähkömmin. Vai haluatko sen vähän joustaa sen niijaat sieltä vähän nättimmin. Otetaan me vähän enemmän sitä niijaustyyliä sinne. Joo. Eli koko ajan semmoiset niinku rennot polvet, että sitten reidet tekee paljon töitä, että tavallaan saadaan niinku jännität koko ajan, kun me saadaan takana tekee aika paljon töitä sinne kanssa. Joo. Ja nyt jos haluat harjoitella ehkä pikkasen vaikeamman version, tätä voisi treenata myös niin, että ajatellaan, että meillä on siellä jalat ikään kuin oikea vasen ja vasen oikea. Eli tavallaan astut tuonne eteen niijaus ja sitten peruutus taakse jalat yhdessä. Siellä samalla tavalla voit vaihtaa vasemman eteen vasen oikea, oikea vasen. Eli silloin nopeampana siellä tulisi ikään kuin padam, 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 padam. Jompikumpi tyyli, mutta tehdään tänään tällä videolla lähinnä tätä hyppyä, niin saadaan mennä sinne sarjaan paremmin. Pysy jalat tavallaan oikeasti järjestyksessä ihan paikkia oikein. Eli otetaan sinne ne kaksi sankanopeita alkuun, niin kuin tuossa näytettiin aluksi. Eli oikealla eteen. Ja eteen ja toinen. Ja yli ja yli. Hoppa. Ja sinne tulee tämä stiippausta, miten ja tuonne. Eli voit vähän niin kuin jalkaa heittää taakse. Se on semmoinen vippausjalka. Sitten sampo